vaan kylmä, kun piti käydä siirtämään parkkia. Mä olin tuumaamassa vielä lähin. Minulle on kehittynyt, hyvä ennätys, tosi hyvä ennätys. Se olisi kostaa. Otan 371. Taas plus 41. Erä 2, rata 1, Elias Juntunen, Kempeleen ylittö. Rata 2, Severi Lieto, Oulu Muitti. Rata 3, Lasse Kulkinen, Oulu Muitti. Rata 4, Atte Moilanen, Oulu Muitti. Rata 5, Tiitus Taskila, Oulu Muitti. Rata 6, Antti Rukkola, Oulu Muitti. Rata 7, Jere Keskiaho, Oulu Muitti. Rata 8, Esa Hurikas, Oulu Muitti.